tosi vähän. Tää on tosi vähän. Kuule, kuinka teemme mikä? Saat sä aru? Sä et mä jumala. Selvästi mä aina kun se brännää. Mihin missä me on minun ainukkinen se brännää? Tiedätkö mitä vielä? Idea! Kuule, me olemme kaikkein iloisemmat tästä, Me olemme numero yksi mennään. Olemme mä! Täitsä Mistä olemme kyllä? Vaata nyt sitä musisuut, musi pyksi sulla. Musi pyksi? Sulle musi pyksi.